vailla pyöri myrsky käytävillä sinkoa. Varapyykki vuoron sitten vasta linkoa. Pyhän siistettä vaali. Tarjous tuotteita haali. Lehden yleisöpalstalle kirjoitaan. Mestari leipuri. Irma. Taloyhtiö aktiivi. Irma. Järjestelmällinen jouluihminen. Se on pyöri myrsky Irma. Parahi pukki, tänä jouluna olen ollut kiltti, niin kuin aina. Ja toivoisin seuraavan loistoa. Maailman rauhaa. No, nämä on näitä. Uusin remes. Kylpysuola. Sauvasekoitin. Lukulasit. Plus 1,5. Iittolan aaltomaljakko, suojapussi kaulimelle ja Aino Töppysit. Ai hei, mitä asiaa? Hyvää ensimmäistä adventtia. Haluaisitteko ostaa partiolaisten pikkuleipiä 5 € purkki? Tuotto menee hyvään tarkoitukseen kodittomien koirien hyväksi. No tokkiinsa, tulkaa sisälle. Ottakaa tästä piparia. Anteeksi tytöt, että minä sillä tavalla hairahduin sitä ovikellon soinnista. Minä olin juuri kaulitsemassa. Mutta minäkin olen aikoina, niin ota toinen. Ota. Kiitos, kiitos. Ja sinne kanssa. Onko teillä siellä partiossa vielä niitä partiolauluja? Minä muistan, että minun aikanani meillä oli paljon partiolauluja. Mitenkäs se meni? Se meni jotenkin tällä tavalla. Havujen havinaa, tuulen kuiskintaa, puitten lätvoissa. Kuinkas monta purkkia noita pikkuleipiä te olette jo myyneet? Aika monta. Ei kun konkreettisesti. No, sellaiset 18 kappaletta. Ihan hyvä. Minun nuoruudessani, kun minä olin partiossa, niin minä myin niitä ennätysmäärän ja sain siitä kunniamitalin. Oi oi, mutta hyvä, että te olette saaneet sentään 18 myytyä. Ottakaa toki lisää piparia. Niin, ja piparista puheen ollen, niin paljonko se oli tuo purkki? 5 €. 5 €! No aina löytyy sellaiset rahat Irmalta. Ei huolta, ei hättää. Kiitos. Hyvät kaupat. Kiitos, kiitos. Minä laitan sen ihan tuohon kunniapaikalle. Oh, no ettekäs te nyt vielä mihinkään lähde. Eikö siellä partiossa opetella niitä solmuja? Hetkinen, odottakas. Tehkäs tuohon. Essun Riina, niin tehkääpä siihen vaikka paalusolmu. Meille ei ole opetettu vielä paalusolmua. No tehkää joku solmu siihen. Tee nyt vaikka usein. Meidän täytyy tästä varmaan lähteä. Joo, toki. Mutta hei, mitenkäs se tulee teko, jos kahta keppiä pyörittelee ja tulee kitkaa? Hyvä. Että pitääkö olla piikiveä, vai jos lyö kahta kiveä yhden? Käykö ihan graniitti? Sudenpennut pitävät yhtä! Kyllä, joo. Hyvää adventtia! Kun nuorena käy partion, niin vielä vanhanakin taitaa vartion. Kyllä oma tekemät on parempia. Onko Irmalla lapsuuden trauma partiosta? Onko hänet kenties köytetty partiosolmulla puuhun? Osaako Irma paalusolmun? En tiedä. Ehkä se selviää.